know. Sorry. Tää on tosi awkward. Kameran takana on Iida. Siinä on Miinu. Ei, mutta pelkästään pitäisi, koska kaikki ei välttämättä tunnista pelitäkin. Meidän suurin osa meidän lukijoista on mun kavereita. Esimerkiksi mun luokavaltio. Tässä on Julia ja tässä on Miramilla lennoa. Tässä on mun matkalaukku. 85-litrainen Samsonite. Okei. Niin mä oon sinne jonkun verran noita kamoja laittanut. Siellä on alusvaatteita ja tukkia ja sellaista. Sitten mä otan mukaan hirveän läjän toppeja, koska mä elän topeilla. Joo. Niin sitten on yhdet pitkät housut ja sitten yhdet shortsit, kaksi hametta. Sitten on tämä mekko, mikä mulla on päällä, ja sitten tämmönen mekko. Ja sitten on jotain vaikeita. Ja yksi povero. Sulla on vähän vaatteita. Tai sulla on vain paljon. Mulla on paljon. Sitten. Sulla on vaan niinku kääntikorjata. Tämmösiä meikin poistolappuja. Ei tarvitse ottaa niitä mukaan. Sitten on laastareita kantapäin ja sitten on tadaa! Venus Breeze. Hyttysmyrkkyy oppia. Kerro se jotenkin metsää. Mitä hyttysmyrkkyy? Oot sä ihan varmaan, että oot näissä soulia, etkä metsää? Joo, uusi hammasharja. Mitä haastaa? Äiti pakotti. Sitten on rahat. Niin. Tässä on Iidan tuliaisrahat, Miinun tuliaisrahat ja tässä on mun rahat. 1000 euroa. 1,5 miljoonaa. Ei 1,3 miljoonaa. Melkein 1,4. Ja nää meidän tosiaan käsimatkatavaroita, joku pöllinen. Sitten on uranaa, käsimatkatavaroita myös. Maitohappabakteereja, idoformeja. Nää voi aloittaa pari päivää ennen reissuja, ja tässä aloittaa siihen viikkoa. Ja sitten on e-pillereitä. Suosittelen kaikille. Ja mulle tuli ainakin alusta. Tää on näin se pää. Tai sitten se liittyy. Ja sitten mulla on kameroja, kännykkä ja passia. Mä oon tuolla vielä kamera. Kännykkä on tossa ja passi on jossakin. Jossakin perseessä. En mä tiedä, mitä sitä kyllä. Lankku painaa muuten itsessään 2 kiloa. Eli noin mun komat painaa 10 kiloa. Eli siinä on vielä 10 kiloa jääsävaraa. Sitten... No mä en ota shampoita, kun hoitaan ton hunoillaan. Ihan käytetään hyvää. Niin ja muuten mun rasvakin on jossakin tuolla. Sitten ei siitä sen enempää. Nyt pitää toivoa, että se mun ei lue meidän pohjaa, koska tässä on sen tuliainen naisillispyyhe. Tykkää naisillista ja sitten tämmönen koru, jonka ostin nyt Virroilta Perinnekylästä. Se on hieno. Sitten mä ostan sille vielä suklaata lentokentälle. Jos mulla on pahaa. Hehe, haluatteko se sanoa jotain? En mä tiedä, en mä keksi mitään. Vähäkään. Mä oon nyt molemmat kaiken. Kertonut, miten mulla on liian vähän vaatetta selkeä. Mikä? Man of Johnny. Tai Peter Chow. Tai Bobs. Me ei käsikirjoiteta videoita, miten ne jo hauskoja. Niinpä, on paljon jännempää näin. Niin, jos kamerasta haluatte tietää millainen mulla on, niin se on tämmönen Olympus X925. 12 megapikseliä, 4x optinen zoom ja sitten joku
wide 26 millimetriä. Mä en tiedä mikä se on. Jotain. Jotain. Niin. Ei tässä sit varmaan muuta. Heippa.